No niin, eli tässä näette näitä meidän kuuluisia ilmaperunoita. Niin ne kasvaa täällä kasvatuskammiossa, joka on pimeä valolta suojattu, ja ne saa ravintoliuosta ja sumua sopivan määrän. Me poimitaan kerran viikossa sieltä näitä mukuloita tietyn kokoisena, ja siitä tulee se ilmaperunan nimi, kun siellä ei ole maata, ja se saa tuommoista sumua. Siellä on tuommoiset sumuttimet tuolla, millä me annetaan se ravintoliuos ja sumu niille. Ja tää on vähän kuin maanviljelijöiden tää lehmän lypsämistä. Kun lypsätään kasvia, niin se pysyy maidossa tämä meidän peruna, eli se tuottaa perunoita. Saattaa tuottaa yksi kasvi 100 yksilöäkin mukuloita, kun normaali perinteinen tuottaa jonkun alle 10 kunta. Siinä on tämän pointti, tämän jutun. Ja nyt aletaan olla kasvukauden loppupuolella ja juuristo värjääntyy sitten sen mukaan, kun ravinteita on käytetty vähän ruskeaksi. Alkukesästä juuristo on ihan tuommoista valkoista. Eli me ollaan nyt tässä SPK:n omalla maatilalla katsomassa tätä ensimmäisen sukupolven avomaantuotannon nostoa. Ja tässä mun takana on juuri porukka ollut nostamassa sitä. Itse asiassa Melodi-perunaa nostivat juuri, ja tämähän on tämmöinen vähän poikkeava tämä nostokone. Tämä on tämmöinen koeruutukone, joka on hyvin hellävarainen, niin lähes muistuttaa käsinostoa. Siinä on vain yksi hihna, josta käsin poimitaan mukulat. Kun normaalisti koneella poimitaan kivet pois, niin meillä poimitaan mukuloita. Ja sitten tässä on useampi lajike, niin kuin näette. Meillä on kaikkia joku 27 lajiketta sijoitettuna eri lohkoneet. Ne on tämmöisiä pieniä nykäsyjä nämä meidän, mutta siinä on alku 10 miljoonan kilon tuottamiselle, kun 5 vuotta mennään. Niin näistä meidän pienistä aluista on Keskikylän varastossa 10 miljoonaa kiloa myytävää siemenperunaa. Että se on se, mitä tässä tapahtuu. Ja tuolla taustalla näette sitten vähän isommalla koneella tapahtuvaa nostoa. Eli siellä on sopimustuottajan konerenkaan nostokone nostamassa perunaa. Tietysti SPK:n sopimusviljelijä siellä nostamassa. He nostaa sinne Keskikylän varastolle, missä on se meidän iso keskusyksikkö, niin perunansa. Ja me nostetaan nämä tänne, jonka jälkeen ensi keväänä ne jaetaan meidän sopimusviljelijöille sitten. Eli ensimmäinen avomaan sukupolvi tehdään aina täällä SPK:n omalla tilalla. Tarkistetaan monta kertaa viikossa ne kasvustot, että ne on kunnossa.